Syyskuussa vuonna 2025 Pantex-laitoksella, joka vastaa kaikkien Yhdysvaltain ydinaseiden kokoamisesta ja ylläpidosta Amarillossa, Texasissa, meni lockdown-tilaan. Vartijat seurasivat hiljaista timantinmuotoista esinettä, joka oli noin 1,2 metriä korkea, liikkui ilmassa noin 16-24 kilometrin tuntinopeudella, eikä kukaan vuorossa tunnistanut sitä tutuksi teknologiaksi. Muistathan, että kyseessä on yksi planeetan tiukimmin vartioiduista maa-alueista. He julkaisivat 14 dokumenttia, 19 videota, 4 äänitiedostoa ja 3 kuvaa, jotka on koottu Pentagonista, NASAsta, CIA:sta, FBI:sta ja energiaministeriöstä. Tänään käsittelemme mielestäni tämän julkaisun merkittävimpiä osia, mitä julkaistiin, ja tietenkin puhutaan nyt niihin liittyvistä teorioista. 4. tiedostopäivitys julkaistiin 10. heinäkuuta, ja se on sitä samaa, mitä aikaisemmat tiedostot on meille tarjonnut. Lämpökamerakuvaa ja peitettyjä tietoja. Pentagon väittää maksimaalista avoimuutta, kun taas tutkijat ja UFO-asiantuntijat kiistelevät, onko kyseessä todellinen maksimaalinen avoimuus vai pelkkää teeskentelyä. Hei, minä olen Alex. Tervetuloa UFO-juttui-kanavalle. Aloitetaan nyt mielenkiintoisten asiakirjojen purku aloittaen Pantexista. Tämä ei ole pelkkää rakeinen infrapunakuva. Kyseessä on turvallisuusilmoitus, kirjallinen dokumentti, jossa on nimi, päivämäärä, sijainti. Pantex on Yhdysvaltain tärkein ydinaseiden kokoonpanolaitos, joka sijaitsee lähellä Amarilloa, Texasissa. Se on yksi Yhdysvaltojen herkimmistä ja tiukemmin vartioidusta alueista. Se on varsinaisia taistelukärkiä kootaan ja ylläpidetään. Siksi laitoksen turvallisuus on äärimmäisen tiukassa. 1. syyskuuta 2015 turvallisuushenkilöstö lukitsi laitoksen seuratessaan tunnistamatonta esinettä taivaalla. He näkivät sen ensin kiikareilla ja kuvailivat sitä timantin muotoiseksi yläosasta pyöreäksi, noin 1,2 metriä korkeaksi, pohjasta noin 6 senttiä leveäksi. Huomion arvoista on, että se oli täysin äänetön, eikä siinä näkynyt minkäännäköistä propulsiojärjestelmää. Ei moottorin ääntä, ei pakokaasua, ei roottoreita, ei mitään sellaista, mitä odottaisi pitävän jotain sellaista ilmassa. Se liikkui myös hitaasti, noin 24 kilometriä tunnissa, mikä antoi vartijoille aikaa tarkkailla sitä ja kirjata yksityiskohtia. Mielenkiintoista on kuitenkin, että silminnäkijät eivät olleet samaa mieltä esineen väristä. Jotkut sanoivat sen olevan musta, toiset hopeinen ja vielä toiset raportoivat sen olevan punainen ja sininen. Sitä ei tunnistettu lennokiksi, sääpalloksi tai miksikään muuksi. Se ei kuulemma lähestynyt tarpeeksi lähelle aiheuttaakseen huolta. Tämä johtopäätös UAP:stä, joka kirjaimellisesti johti ydinaseiden laitoksen sulkemiseen, on outo. Tai ainakin minä olin sillain, että no miten niin ei ole uhka, kun jokin pääsee noin lähelle huomaamatta ydinohjuslaitosta. Vaikuttaa siltä, että Amerikan hallitus on nähnyt jotain tällaista aiemmin. He sulkivat laitoksen siltä varalta, että se olisi ollut vieraan valtion vakoilua. Vaikutti siltä, että he päättelivät, että se oli todennäköisesti vain avaruusolento tarkistamassa tilannetta. Ei siis mitään hätää, koska se ei päässyt lähelle ydinaseita. En nyt kuitenkaan tarkoita, että he sanoivat näin suoraan, mutta on outoa päätellä, että UAP oli täysin vaaraton. Ja sitten vain siirtyä eteenpäin kuin ei täällä ole mitään nähtävää. Tämä tuo meidät niiden teorioiden äärelle, mikä tämä lentävä ilmiö oli. Ensimmäinen teoria, josta monet tuntuvat olevan samaa mieltä, on, että se oli todennäköisemmin vain pieni siviilidrooni, joka liikkui 16-24 kilometriä tunnissa, äänetön ja 1,2 metriä korkea. Tämä selitys sopii kuluttaja- ja kaupallisten droonien teknologiaan erityisesti vuonna 2015, jolloin droneja ostettiin ja lennettiin harrastelijoiden toimesta. Tiedosto ei kuitenkaan sano, että se oli drooni. Se vain toteaa, että se ei aiheuttanut uhkaa. No, tää on ihan uskottava skenaario, että joku lensi DJI-droonia ydinlaitoksen yli, mutta minä vähän epäilen tätä drooniselitystä. Jos mä nyt oikein muistan ja mietin, niin vuonna 2015 drooneilla oli aika rajoitettu lentoaika ja useimmat pystyivät toimimaan vain muutaman kilometrin päässä ohjaajasta. Ja erityisesti jos se nyt oli jonkun kuluttajan drooni, jonkun harrastelijan drooni, miten ihmeessä se ohjaaja ei jäänyt kiinni? Hänen olisi täytynyt olla lähellä laitosta lennätäkseen droonin sen yli. Mutta ehkä se on vaan minä, mutta ei tää nyt vaikuta millään tavalla järkevältä teorialta. Toinen teoria ehdottaa, että Amerikan hallituksen uhkaamaton leima
virallisessa dokumentissa on hienovarainen ja myöntö. Jos drooniyhtiö olisi tunnistettu tai jos se olisi jäljitetty tunnettuun vieraan valtion teknologiaan, virallinen raportti todennäköisesti kertoisi sen. Sen sijaan se pysähtyy uhkaamattomaan. Minusta tuntuu, että he tiesivät mikä se oli, tai epäili sen olevan avaruusolento, mutta päätti sanoa, joo, se ei nyt uhannut meitä, joten siirrytään vaan eteenpäin. Ja mä luulen, että tässä vaan yritettiin olla aiheuttamatta paniikkia. Viimeinen teoria on hieman huolestuttavampi. Miten tunnistamaton esine pääsi tarpeeksi lähelle ydinaseiden laitosta, niin että turvallisuus lukitsi alueen ja kohde nähtiin kiikareilla sen sijaan, että se olisi havaittu tutkalla ja ammuttu alas heti rajoitetun ilmatilan sisään tullessaan? No ehkä se oli avaruusolentojen alus, jossa oli jonkinlainen naamiointimekanismi, tai ehkä sen materiaali oli niin vierasta, ettei tutka pystynyt havaitsemaan sitä. Astrofyysikko David Whitehouse kävi läpi ensimmäisen erän tiedostoja ja totesi, se, että jokin ei tarjoa selitystä, ei tarkoita selittämätöntä. Se voi yksinkertaisesti tarkoittaa, ettei kukaan ole saanut tutkintaa valmiiksi tai ettei kukaan ole tutkinut asiaa. Whitehouse nosti esiin optisia artefakteja, sumeita läikkiä, valon sumentumista, asioita, jotka vaikuttavat dramaattisilta, kunnes analyysi paljastaa niiden olevan jotain varsin tavallista. No esimerkiksi joka kerta, kun hallitus julkaisee infrapunakuvaa pienestä läikästä, joka liikkuu näytön poikki, ihmiset somessa sanovat, voi luoja, se on avaruusolentojen alus, mutta se voisi hyvin olla myös hyönteinen tai jokin harmiton asia. Pantex saattaa olla epämääräisempi kuin tavallinen kuvamateriaali, koska se sisältää kirjallisen raportin uskottavalta turvatulta laitokselta, jossa on todellisia epäjohdonmukaisuuksia, kuten värierimielisyys ja uhkaamaton johtopäätös, mikä tekee siitä mielenkiintoisemman kuin useimmat tämän julkaisun materiaalit. Lisäksi Pantex ei ole ainoa tiedosto, jossa on uskottavia silminnäkijöitä. Seuraava tapaus koskee sotilaslentäjää, jolla on 28 vuoden palvelus ja joka raportoi nähneensä jotain, mitä hän ei pysty selittämään. Seuraavaksi käsittelemme lentäjän kertomusta ja vuoden 2019 Rangefowl-raporttia. Tämä kertomus tulee standardoidusta Yhdysvaltain laivaston raportista, joka tunnetaan nimellä Rangefowl-raportti. Raportti ei aina tarkoita UFO-alusta, vaan sitä käytetään aina, kun kontrolloituun ilmatilaan tulee luvaton tunkeutuminen, sotilasoperaatioiden tai harjoitusten aikana. Jos joku lentäisi koneella avoimen ampumisharjoituksen läpi, tai jos lennokki olisi rajoitetulla harjoitusalueella, laivasto dokumentoituisi tapahtuman tällä lomakkeella. Ja tämän kertomuksen kertoi sotilaslentäjä, joka on palvellut 28 vuotta sekä ilmavoimissa että laivastossa, ja hän toteaa, että se, mitä hän näki, ei ollut mitään, mitä hän oli aikaisemmin urallaan kokenut. Tapahtuma sattui itäisessä Yhdysvalloissa vuonna 2019, kun hän näki pienen suorakaiteen muotoisen esineen valvontalentokoneen kamerassa oman koneensa alapuolella. Se näytti kulkevan suoraa linjaa vastakkaiseen suuntaan, heidän lentosuuntaansa nähden suurella nopeudella, ja hän seurasi sitä visuaalisesti noin 10-15 sekuntia ennen kuin miehistö aktivoi tallentimen kaapatakseen sen videolla. Kun hän zoomasi saadakseen selkeämmän kuvan, esine ohitti hänen seurantajärjestelmänsä ja siirtyi pois näkökentästä, nopeammin kuin hän itse pystyi seuraamaan sitä. Kun hän ei enää saanut sitä uudelleen näkyviin edes zoomausta vähentämällä, hän ei saanut alusta kuviin. Värikuvauksia, kuten Pantexin tapauksessa, ei ole, emmekä tiedä esineen mittoja tai korkeutta. Mitä siis tapahtui itäisessä Yhdysvalloissa vuonna 2019? Ensimmäinen teoria esittää, että se oli jonkinlainen edistynyt lennokki, joko kotimaista testausta tai vierasta teknologiaa, joka tietoisesti tutki kontrolloitua ilmatilaa. Videolla näkyy pieni suorakaiteen muotoinen esine, joka liikkuu suoraan suurella nopeudella, eikä käyttäytynyt kuin roska tai luonnonilmiö. Toinen teoria ehdottaa, että se oli suunniteltu liikkumaan noin nopeasti suorassa linjassa, erityisesti testaamaan, kuinka nopeasti se voisi ylittää rajoitetun ilmatilan ja kadota ennen kuin se tunnistettaisiin kunnolla. Kaupallinen suihkukone tai tavanomainen lentokone ei tyypillisesti sovi väitteeseen, että se ohitti seurantajärjestelmän, sillä lentäjät ja sensorioperaattorit käsittelevät säännöllisesti vastakkaiseen suuntaan menevää liikennettä, kuvailematta sitä näin epätavalliseksi. Jos tämä 30 vuoden kokemuksen omaava lentäjä sanoo sen olleen erilaista, luottaisin hänen arvioonsa. Siksi se voisi olla joko vieraan valtion teknologiaa tai näiden tiedostojen teeman mukaisesti mahdollisesti avaruusolentojen alus. On tietenkin helppoa sivuuttaa tämä linssin artefaktina tai pölynä, mutta meillä on todistus sotilasupseerilta,
jolla on laaja palvelusura, niin tätä todistusta on hyvin vaikea sivuuttaa. Silminnäkijöiden, erityisesti sotilasupseerien arvo lisää painoarvoa väitteelle verrattuna pelkkään videokuvaan ilman minkäännäköistä kontekstia. Siirrytään nyt tämän tiedostojulkaisun tuorempaan kuvamateriaaliin, joka on vuodelta 2025. Tämä on video, jonka monet teistä on ehkä nähneet verkossa, sillä se on varsin vaikuttava. Nämä ovat Kiinan ja Intian Tyynenmeren alueen näköhavaintoja, joissa on 2 erilaista tapausta. Ensimmäinen on infrapunakamera-aineistoa Keltaisella merellä, jossa seurataan kontrastikuvioita, joka muistuttaa 6-kärkistä tähteä. Toinen koskee eri esinettä, jota seurattiin Itä-Kiinan merellä useita minuutteja. Otetaan nyt hetki selventääksemme, mitä infrapunakamera-aineisto on, koska monet UFO-tiedostot koostuvat siitä. Infrapunakuva näkee lämpökontrasteja tai kirkkaita alueita tummempaa taustaa vasten, ja jokaisen huomaama muoto on seurausta siitä, miten lämpöjälki koostuu sensorissa. Se ei siis ole valokuva kiinteästä esineestä, jolla on selkeät reunat. Tämä 6-kärkinen tähtikuvio näyttää lähes identtiseltä 8-kärkisen tähden kanssa vuodelta 2013, joka julkaistiin aivan ensimmäisessä Pursuit-julkaisussa toukokuussa. 2 eri vuotta ja 2 eri vesialuetta vastakkaisilla puolilla maapalloa näyttävät huomattavan samankaltaisen geometrisen muodon. Kuvamateriaali sopii myös laajempaan toistuvien näköhavaintojen kategoriaan, joihin kuuluvat äänettömät leijovat pallot, esineet lähellä vieraita sukellusveneitä ja asiat, jotka liikkuvat nopeuksilla, jotka eivät vastaa mitään tunnettua lentokonetta. Tämä julkaisu lisää Intian valtameren kansainvälisen näköhavaintojen listaan, mikä osaltaan selittää, miksi tämä tiedosto on herättänyt eniten keskustelua kaikesta julkaistusta materiaalista. Ja sitten taas hypätään teorioihin. Ensimmäinen teoria ehdottaa, että muoto saattaa välittää symbolisen tai henkisen signaalin sen sijaan, että se olisi esineen fyysinen kuvaus. Toukokuun 8-kärkinen tähti rinnastettiin Ishtarin tähteen, muinaiseen mesopotamialaiseen symboliin. Jotkut väittävät samaa 6-kärkisestä tähdestä, esittäen, että geometria välittää viestin eikä ole satunnainen. Jotkut uskovat, että ehkä tämän aluksen avaruusolentot olivat samoja olentoja, jotka jakoivat muinaisia tietoja mesopotamialaiselle kulttuurille, tai että Ishtarin tähti edustaa Venusta ja jumalallista auktoriteettia. Toinen teoria väittää, että tähtimuoto on linssin artefaktin tulos, jolloin täydellisen pyöreä esine näyttää tähtimäiseltä linssissä. Kolmas teoria korostaa, että aluksen muoto saattaa olla epäolennaista. Sen sijaan kriittinen tekijä on näköhavainnon sijainti. Aktiivinen taistelukomentokeskus kiistanalaisilla vesillä Intian Tyynellämerellä vuonna 2025. Tämä on aluetta, mistä Pentagon on hyvin kiinnostunut, ja Amerikan asevoimat valvovat näitä vesiä. Siksi on tärkeää ymmärtää, että tunnistamaton esine ilmestyy juuri sinne, mikä kyseenalaistaa sen, pystyykö amerikkalaisten armeija turvaamaan ilmatilan alueella. Jos tämä outo teknologia pystyy liikkumaan siellä ilman, että sitä havaitaan, se viittaa merkittäviin ongelmiin Amerikan puolustuskyvyssä tätä teknologiaa vastaan. Julkaisun jälkeen UAP Disclosure Foundationin toimitusjohtaja Jordan Flower totesi, että on syytä uskoa, että Kiina ja Venäjä ovat saattaneet noutaa pudonneita esineitä ja yrittäneet takaisin mallintaa niitä. Tämä väite, vaikka se on erillinen näistä tiedostoista, muuttaa perustavanlaatuisesti sitä, miten tulkitsemme UFO-näköhavaintoja sillä alueella. Seuraavaksi tutkimme vuoden 2020 Atlantin valtameren Floating Brain UAP:tä. Tämä sisältää kuvamateriaalia ja voimakkaasti sensuroidun raportin vuoden 2020 kohtaamisesta Atlantin valtamerellä, joka muistuttaa sitä, mitä on epävirallisesti kutsuttu leijuvaksi aivoksi. Raportin, jonka laati laivaston asejärjestelmän upseeri, hän näki tumman punertavan värisen esineen, joka oli noin 4,5 metriä korkea, muistuttaen suurta epämuodostunutta ilmapalloa, jossa oli lonkeromaisia osia roikkumassa alla. Huomionarvoista on, että se ei vaihtanut suuntaa, vaan ajelehti kuin ilmavirtausten työntämänä. Miehistö pääsi tarpeeksi lähelle yrittääkseen tunnistusta, ja he totesivat ohittaneensa sen lähes, ennen kuin se katosi. Raportti kuitenkin kohtasi voimakkaita sensurointeja. 2 kokonaista riviä mustattiin heti sen jälkeen, kun he kuvailevat olevan lähellä esinettä. Ensimmäinen teoria, se oli sääpallo tai tieteellinen pallo, joka oli ajautunut pois kurssilta, mikä sopii kokoon, väriin ja ohjauksen puutteeseen. Toinen teoria, floating brain ja jellyfish viittaavat johonkin biologisempaan tai pehmeärakenteisempaan kuin jäykkään mekaaniseen esineeseen. Tai tämä on viittaus siihen aikaisemman paljastettuun jellyfish-laitteeseen, joka lensi sotilasleirin yli. Kolmas teoria, se todella on vain sääpallo, niin miksi? Voimakas sensurointi yleensä tarkoittaa herkkien yksityiskohtien suojaamista.
Jotain niissä riveissä saattaa liittyä merkittävämpään asiaan kuin pelkkään palloon, tai se voi liittyä sensorijärjestelmään tai lentokoneen kykyihin. Virallisissa dokumenteissa ei tyypillisesti mustata osia harmittomista esineistä. Jellyfish UAP luokiteltiin tagiksi Pentagonin dokumentaatiossa, mikä osoittaa, että se oli jo integroitu UAP-sanastoon odottamaan tällaista virallista vahvistusta. Meillä on 3 kuvaa vuoden 1996 Space Shuttle Mission STS-80, jotka näyttävät tunnistamattoman esineen matalassa ilmatilassa maapallon kiertoradalla. Tämä on samanlainen kuin aiemmissa julkaisussa raportoidut Apollo-missioiden näköhavainnot, joissa astronautit näkivät outoja ilmiöitä. NASAn kuvamateriaalista on tullut toistuva kategoria näissä julkaisuissa, mikä osoittaa, että astronautit näkevät asioita avaruudessa vastoin odotuksia. Ensimmäinen teoria vuoden 1996 kuvamateriaalista on, että se voisi olla jääkiteitä tai roskaa, joka vuotaa orbiterista painottomuudessa yhdistettynä kameran parallaksiin ja atmosfääriviitteiden puuttumiseen. Roska saattaa näyttää liikkuvan tarkoituksellisesti, vaikka se ei teekään niin. Ja toinen teoria on, että NASA ei ole koskaan lopullisesti sulkenut näitä shuttle-ajan näköhavaintoja selkeillä selityksillä. Jos tykkäät tällaisesta sisällöstä, niin paina sitä tykkäysnappia, paina kelloa, tilaa meidän kanava. Se auttaa meitä viemään kanavaa laajemmalle yleisölle. Kiitos. Seuraavaksi tarkastelemme Mantell-tapausta, eli Project Signin ensimmäistä kuolemantapausta. 7. tammikuuta 1948 Godman Army Airfieldillä Fort Knoxissa, Kentuckyssa lennonjohtotorni sai puhelun State Highway Patrolilta epätavallisesta esineestä, joka oli nähty lähistöllä. Kapteeni Thomas Mantell, joka oli ilmassa johtamassa P-51 Mustang-lentuetta, ohjattiin tutkimaan asiaa. Tämä koristeltu toisen maailmansodan veteraani Mantell oli kirjannut yli 2000 lentotuntia ja jatkoi nousua kohti esinettä. Hän kuvaili sen olevan suoraan edessä ja yläpuolella metallinen ja aivan valtava. Mantellin 2 siipimiestä keskeyttivät hapenpuutteen vuoksi, kun hän jatkoi huolimatta sen puuttumisesta eteenpäin, ennen kuin yhteys yhtäkkiä katkesi. Silminnäkijät maassa näkivät hänen koneensa kiertyvän hallitsemattomasti ja syöksyvän maahan lähellä Franklinia Kentuckyssa, mikä johti hänen traagiseen kuolemaansa. Mitä tarkalleen tapahtui, kun Mantell ajoi esinettä takaa? Ensimmäinen teoria ehdottaa, että se oli salainen Yhdysvaltain laivaston korkealla lentävä pallo nimeltä Skyhook, joka saattoi näyttää metalliselta kaukaa. Tutkijat uskovat Mantellin takertuneen tähän ajoon, koska hän ei tiennyt salaisesta ohjelmasta. Toinen teoria, mitä ilmavoimat käyttivät tilanteen järkeistämiseen, väittää Mantellin ajaneen takaa planeetta Venusta, joka oli taivaalla sinä päivänä. Ja tämä teoria mua itse asiassa vähän huvittaa. Tämä selitys oli kuitenkin heikko, koska Venus ei olisi näyttänyt metalliselta tai valtavalta iltapäivällä. Kolmas teoria ehdottaa, että monet tutkijat eivät täysin hyväksy palloselitystä. Mitään tiettyä Skyhook-palloa ei pystytty vakuuttavasti sijoittamaan kyseiseen paikkaan sinä päivänä, ja jotkut silminnäkijät sanoivat esineen leijuneen eikä ajelehtineen, mikä viittaa aitoon alukseen, ja taas mahdollisesti avaruusolentojen tai vieraaseen teknologiaan. Tiedämme varmasti nyt, että Mantellin kuolema johtui tajunnan menetyksestä hapenpuutteen vuoksi korkealla, mikä johti hallitsemattomaan syöksyyn. Tämä tapaus on merkittävä, koska se oli ensimmäinen merkittävä tapaus, jota Project Sign tutki, ja se käynnistyi 6 kuukautta ensimmäisen lentävän lautasen näköhavainnon jälkeen. Historioitsijat pitävät Mantellin kuolemaa käännekohtana, joka muutti ufot oikullisista uutiskummallisuuksista vakavaksi keskusteluksi kansallisesta turvallisuudesta. Seuraavaksi tutkimme Project Signia ja vuoden 1949 Los Alamosin vihreiden tulipallojen konferenssia. Tämän julkaisun 40 tiedostosta tämä on erityisen merkittävä. Se yhdistää 2 asiaa yhteen. Dokumentit itse Project Signista ja litertaatin vuoden 1949 konferenssista Los Alamosissa, jossa johtavat fyysikot ja tiedemiehet kokoontuivat. Jotkut heistä oli Manhattan-projektiin osallistuneita, tulivat keskustelemaan toistuvista vihreiden pallojen näköhavainnoista ydinlaboratorion yllä. Yksi osallistujista ehdotti, että meteorit saattaisivat selittää nämä näköhavainnot. Mutta kuitenkin merkittävä tähtitieteilijä kuitenkin vastusti, todeten, että havaitut tulipallot eivät vastanneet mitään dokumentoitua meteorikäyttäytymistä. Tämä oli suora väite asiantuntijalta tieteellisesti uskottavassa yhteisössä, että jotain ulkopuolista oli tapahtumassa. No mitä nämä vihreät plasmapallot oli, jotka vakoili Amerikan ydinohjusohjelmaa? Yksi johtava teoria oli, että ne oli Neuvostoliiton kokeellista vakoiluvalvontateknologiaa, ja että näin Neuvostoliitto sai luotua omat atomipommit.
Toinen teoria oli, että se oli vain jokin luonnollinen ilmiö, mistä meillä ei ole tietoa, tai pallosalamoita, joita tapahtui säännöllisesti tällä Manhattan-projektin atomipommin kehitysalueella. Mutta mä itse näen nämä teoriat ongelmallisina, koska jos Neuvostoliitolla oli tuollaista teknologiaa, niin missä se on nykyään? Miksi niitä ei ympäri maailmaa tällä hetkellä näy? Ja mitä noihin pallosalamoihin tulee, niin mä en usko, että niitä nyt yhdessä paikassa tapahtuu kovin usein, ja en tiedä nyt väristä, että onko ne nyt ihan vihreitäkään. Kuten aiemmissa julkaisuissa todettiin, merkittäviä näköhavaintoja ulottuu vuosikymmeniä taaksepäin. Materiaalia löytyy jopa vuodelta 1944 ennen Project Signia ja Los Alamosta, jotka ilmestyivät 1948-49. Meillä on siis tässä 80 vuoden paperijälki, jota paljastetaan sivu sivulta julkaisuna. Pentagon vahvisti, että 5. tiedostojulkaisu on tulossa. Kerro minulle, jos haluat videon siitä julkaisusta, kun se ilmestyy. Tässä oli 4. julkaisu, 40 tiedostoa ja useita tarinoita, jotka jättävät meille enemmän kysymyksiä kuin vastauksia. Kiitos katsomisesta ja toivottavasti pidit videosta. Ja tähän loppuu niin kuin aina. Onko nämä ihan ufo-juttui vai onko näissä jotain todenperää? Nähdään seuraavalla videolla. Ufo-juttui, kiltti kansalainen, sitä ne haluis, että tää ois edelleen niin unohdettu juttu.